Hei suli, hei saa. Koirat sanoo jama jama jeissa. Jokbox jatkuu ja nyt on jo osa 12 menossa. Eli aivan helvetisti tullut Jokboxiin nyt viime päivinä. Olkaa onnellisia tai älkää. Mutta me jätin tänne typerää dungia, mä oon jo täällä sankaroimassa ja taas timanttiin. Noni, mitä tossa lukee? Kyllä. Onko nämä tekstit kadonnut täältä koko maailmasta, kun ei ollut kilpikonnallakaan tekstejä eikä ole niitä mun. Kokeillaanpa. Pistetään tähän merkki, että alus. Alus. Tulimerkki. Eli jotain nyt on tapahtunut, mutta en tiedä mitä. Kohta ollaan taisteltu näitä. Oho, mistä mä tuon nuolen repäs? Ui, ei sinne pitänyt mennä. Vai pitäskö? Tapetaan sekä toi nahkapoika. Nahkapoika, anna nahkaa. Älä sitten. Siis kun nää... Joku sanoo, että näiden nimi olevina Minecraft-ukkoja. Tai että nää on Minecraft-ukkoja. Mutta kun mun mielestä noi näyttää jotenkin se oli silti niinku... Mä en tiedä kuulitteko tota, mutta mun masu vähän kurnii. Ah, miten noi on tonne päätynyt? Et noi, nää on jotenkin tosi pitkiä verrattu muuhun vaikka. Niinku normaali pidempiä ukkeleita. Ja tämmösiä ihme keppejä. Ja niinku tämmösiä pieniä ihme karvakamuja. Aha. Moi. Mä löysin sut. Ehkä mä en heitä sitä alas, jos sieltä tulee jotain kivaa. Tonne mä heitän sen. Kulta on tosi kivaa joo. Nausea. Mitä helvettiä tarkoittaa nausea? Noille siiville mä en mene. Onkohan täällä mitään? Mitä jännää täällä yläkerrassa? Joo! Haistakaa jo vittu. Toi on kiva, jos ne heittää jonkun jousipyssyn ja sitten mä tipun sieltä. Mihinköhän mä... No niin, sekin hyppäs sieltä turpa. Vittu saa turpaa, sä tapoit mut. Homo. Jos pitää kyykkynäppäintä pohjassa, niin tippuuko tästä helposti? Teppä se tippu täältä. Sniikkailas mä täältä jotenkin alas elävänä. No ei ainakaan tällä. Lunta? WTF? Hei, miten niitä saa tällä? Aha, oikein näin. Käykö sitä läpi jostakin? Tuonne noin. No ei vittu, kun en näe mitään. Minne se ronkeli meni? Tippukse? No voi olla. Ihanaa, kun tää miekka ei koskaan kulu. Mikä vittu mua ampuu? Sinä homo! Timanttipoika, Creeper, tule sinäkin sieltä. Räätetään tää... Ufa. No ei perse sinne tippu. Täällä on varmaan jossain se bossi. Helvetin zombi pää kiinni. Ei tää oo bossi. Ei vai onko? Voisiko täällä olla bossi? No ei bossi kyllä näin helppo voi olla. Oikeasti tätä merisairautta. Toiset glowed bootsit. Miten näistä tehdään niitä ihme juttuja?
Olisiko mulla crafting boxi? No ei, tehän tuosta. Sitä puuta saa niin helposti tässä modissa. Pääkii zombit. Te ette oo pahoja tässä modissa. Näin tehtiin näitä. Muistin. No en mä lisää jouskareita tarvii. Onko mulla mikään rikki niin paljon? Ei. Jääkö ne sinne haisemaan? Pistä cloud bootsit jalkaa ja lähtee hyppimään, kun mulla on nyt kahdet niistä. Kahdet bootsit. Aha. Ottaako ne bootsit damakea, jos jotkut hakkaa mua? Mistä se tulee esille? Joo, ottaa ne. No. Ehkä mä en käytä noita bootseja, kun mä taistelen, vaan silloin, kun mä liikun paikasta paikkaan. Olisiko... Niin täällä on sen bossi. Joo, joo. Mä olin ihan väärällä puolella. Katsotaan tuosta tuo rautapalikka pois. Oho, mä olin ovella. Voi vitsin pimpulaa. Aina pitää niinku... Pitäisi jättää kaikki tavoin. Oho, timanttiblokki. Vampire scroll. Nää on näitä jänniä juttui. Millä tehdään jotenkin tällään. Sitten siitä menee joku ruokapalkki tai joku. Joo, mä muistan ne. Swordeja me ei tarvita. Leipää on ihan mukava. Timanttipikki ei välttämättä. Raudat, hiilat, kulta. Okei, siidereitä ei nyt tarvita mihinkään. Eikä tikkuja eikä puita. Otetaan hiilet. Noi toi. Potion strengi lisää. No en mä nyt kahta tuommoista tarvii. Musiikdiski. Fire resistance. No näitä saa aina. No toi on ihan kiva. Fire resistance ei saa. No. Hei fire resistance. Noitakin saa jostain lisää. No keksiäkin sais tehtyä. Joo. No niin. Ei siinä kuin tänne. Kiitos. No niin. XP-pallerit lentäkää tänne. Ei tule. No niin. Mitä nyt tapahtuu? Pieni lagi iski. Tuo on huono homma, kun mä hakkaan tota, se lentää noin kauas. Ne puuas hakkaas. Pitäis lyödä sitä niinku tohon seinään päin. No, missä se mun pikkaaksi nyt on? Hetkinä. Tuolla. Merirosva. Se on aika paha. Paha pylly. Otan semmonen ponnistusvauhti. Noi. Eikö tuota niinku damakea mistään? Mitä
mikä fuuk menee läpi? Nuolet tosta. No, täällä ei ollut mitään. Saadaan lisää rautaa. Tulee sitä ennen nyt. Ottaako tämä nyt edes damakea? Oikeesti. Kuole nyt. Pidettäis sen mätäneen vaan tänne. Joo, mä ensin kuolla. Syödäs leipää. Oho, nyt otetaan iisesti. Pistetään miakalle vähän leveliä. Saadaan lisää potkua tähän. Ei persä, nyt se voi olla, että se teleporttaa tänne. Jep. No haista kuule paskaa. Tulee vaan nylkyttää mun ruumista siihen. Voi vittu, mä säikähin tuotakin. Jätetään se sinne. Ei vittu, se on nyt se näkymätön paska, homo. Joo. Tänne se ei ainakaan voi teleporttaa. Mä alan nauraissa. Siihen. Missä helvetissä se nyt on? Sitten on seinän toisella puolella. Joo, anti olla. En jaksa alkaa pärdöillä ton kanssa, kun se on jossain tuolla ihan... Siinä jossain se on. Joo, se on jossain tuolla perseessä, anti olla. Mikä on nopea reitti himaa? Hui jui, se oli lähellä. Tuolla on koti. Sinne siis pärdöilemään. Oi, oi, oi. Mun rikas poika. Rikas poika, rikas poika. Mä oon muuten unohtanut katsoa kokonaan, kun noitten merten tai jokien tai niitten pohjassa sellaisia niinku upanneet kaupunkeja. Tuolla se raato näkyy kartassa. Se tornin raato. Olisiko sinne tullut lisää asutusta? Ei ainakaan kartassa näitä täpliä. Jep, ei näy kartassa täpliä. Eli mä oletan, että täällä ei ole ketään. No hyi. Joku se kysyy. Siihen jäämään metsästä. Ja siinä on pupu. Pupu. Pupu lähti nyt mukaan. Nyt pupu hukkuu vihreällä jalalla. Tää on paljon nopeampia matkata vedessä. Jalaa. Miten sä hyökkäät mun kimppuun? Ihme niga. Ihme hyypiä. Saaks näetkin jotenkin tällä? No ei tolla.
Tällä lemmikä, no ei näköjään. Siellä se koti näkyy. Koti on kultainen, sinne sukellaan. Puput. Tehkää perhe. Ehkä vähän puuhianna. Joo, mä tää osa voisi olla tässä ja ehdotelkaa jotain kivaa. Kivaa mulle ja neuvokaa jotain, mitä mä en oo vielä osannut tehdä oikein. Joo, se on hyvä idea se. Mitsu kuittaa ja tää oli Jokboxin osa 12. Oli jo 12 osa, että tää on niinku tullut. Jokboxi on tullut nyt niinku parin kuukauden sisään enemmän, mitä koko Minecraft on tullut jonkun vuoden aikana. Voi olla, voi olla. Näkemisiin. Tavataan teidät pian.